tänään Ostan asuntoja -podcastissa. Vaikka nyt jonkun myy nollakatteella tai tappiolla, mutta jos sä saat sen niin kuin sijoitettua parempaan keissiin. Yhtäkkiä ei niin kuin kiinteistöihin saakaan lainaa joka pankista. Et ne muuttuu kyllä niin kuin tosi nopeasti. Sen jälkeen, kun semmoinen taso on saavutettu, niin oikeastaan niillä lisäeuroilla ei ole niin kuin kauhean isoa merkitystä. No ehkä siellä nyt täytyy kuitenkin olla se joku semmoinen niin kuin tähtäin tai maali, mitä kohti on niin kuin menossa. Markkinat sitten ne korjaa tai oikaisee, jos niitä annetaan niin tehdä, niin aika harvassa niitä semmoisia ihan unelmadiilejä, missä on kaikki kohdallaan, niin ylipäätään onkaan. Ostan asuntoja -podcast. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Halli Hulu. Suomen vuokranantajat vierelläsi jo 25 vuotta. Suomen vuokranantajien jäsenenä apunasi ovat omat juristit ja ekonomisti. Tarjolla on maksuton lakineuvonta, etuja, työkaluja ja kattava tietopankki. Jäsenyyden on valinnut jo yli 30 000 asuntosijoittajaa. Valitse sinäkin luotettavaa osaamista vuokraustoimintasi tueksi. Liity vuokranantajat.fi. Vuokraovi on suosituin vuokra-asuntojen markkinapaikka, jossa hyvää vuokrakotia etsivät vuokralaiset ja niitä tarjoavat vuokranantajat onnistuvat löytämään toisensa helposti. Vuokraovi.com. IFin vuokranantajan vakuutuksen saat helposti verkosta. Laske hinta if.fi. kautta vuokranantaja. Asuntopehtori on suomalainen perheyritys, joka tarjoaa asiakkailleen vuokravälitystä, sijoitusasuntojen hallinnointia, asuntomyyntiä ja isännöintiä ympäri Suomen. Huolenpitopalvelulla ulkoistat vuokrasuhteen hoidon asuntopehtorille, joka hoitaa asuntoon ja vuokrasuhteeseen liittyvät käytännön asiat puolestasi ja takaa vuokrat koko vuokrasuhteen ajan. Vuokravälityksen asuntopehtori hoitaa kilpailukykyisin kiintein hinnoin vuoden vuokratakuulla. Asuntopehtori isännöinti tarjoaa nykyaikaista proaktiivista isännöintiä, jonka avulla pystytään parantamaan taloyhtiöiden arvoa. Lisätietoa asuntopehtori.fi. Hoida kohteidesi ja vuokrasuhteidesi elinkaaren hallinta kasvavan asiakasjoukon tarpeiden pohjalta jatkuvasti kehittyvän Flatcon avulla. Lisäksi Flatco tarjoaa taloyhtiöille modernit etäluentapalvelut sisältäen muun muassa huoneistojen vedenkulutuksen ja palovaroittimien kunnon seurannan. Yksityinen vuokranantaja voi käyttää Flatcon perustoimintoja maksutta ja lisäpalveluja joustavasti tarpeen mukaan. Johtava vuokranantajan verkkopalvelu flatco.fi. Oltiin siellä vaimon kanssa Balilla bungalovissa ja sitten tämä huudon deadline, se oli siinä joskus, se oli ehkä puolen yön jälkeen sitten sitä Indonesian aikaa, niin mä seurasin sitten etänä sitä puhelimella. Meillä oli meillä joku tietysti hintakatto siihen määritelty, että mihinkä asti ollaan valmiita huutamaan. Ja vaimo nukkui ja mä olin siellä peiton alla pimeässä, katoin puhelinta, seurasin sitä huutokisaa, kun Pekka ja Janne. Se oli vielä hauska yhteensattuma silleen, kun oli vaan Pekka ja Janne menossa kattoon putispeliä Seinäjoelle, ja ne oli niin kuin mun asunnossa Seinäjoella sitä huutamassa, ja siellä taisi olla niin kuin tämä Topias, meidän tulevat tai nykyinen työntekijä myös mukana, vaikka se ei silloin niin kuin meillä ollutkaan millään lailla hommissa tai tulossakaan, niin sekin oli siellä paikalla niin kuin seuraamassa sitä huutoa, ja mä kattelin sieltä etänä sitä, ja sitten kun siinä tietysti vähän lähestyi se meidänkin hintakatto, mitä oltiin valmiina huutamaan, ja oliko siinä 10 000 tämä niin kuin minimikorotus, ja sitten oltaisiko me oltu jossakin, mä en nyt muista, oliko se 800 000 vai mitä se katto siinä, ja oltiin jossain 760 ehkä, ja sitten näytti, että nyt se jää meille, ja no sitten tuli viime sekunneilla vielä huuto, ja me heti sitten lyötiin taas 10 000 päälle, ja oltiin jo niin kuin aika lähellä sitä, että jos vielä joku huutaa, niin sitten meillä ei mun mielestä enää ole mahista huutaa, tai sitten oltaisiin menty yli meidän katon, mutta sitten ne
sekunnit valu siinä loppuun ja sitten tuli, että huutokauppa päättynyt ja meidän huuto oli siellä ykkösenä ja kyllä se oli aikamoinen fiilis kyllä. Vieläkin oikein muistaa sen fiiliksen, että olihan se hieno hetki. Jälkeenpäin tarkasteltuna, niin kun ei teidän asettama kattohinta ylittynyt, niin oliko kaikki laskelmat ja suunnitelmat ja arviot sen verran hyvin, että onko se ollut kokonaisuudessaan, oliko se kokonaisuudessaan hyvä kauppa? No joo, kyllä se tietysti laskelmat huolellisesti etukäteen tehty ja olikohan meillä silloin niin kuin suunnitelma, että osa myytäisi niin kuin aika nopeasti ja osa sitten jäisi joksikin aikaa pitoon. Et meillä oli ehkä silloin vähän semmoinen hybridimalli osassa kohteita, että osa jäisi niin kuin omaan salkkuun joksikin aikaa ja se oli sitten muutaman vuoden siinä niin kuin osa-asunnoista meillä salkussa ja se oli tosi hyvä kohde sillä niin kuin, että siellä ei tainnut tyhjää kuukautta meille tulla ollenkaan, että se oli hyvin meni sen osalta ja kyllä siitä en nyt muista päästiinkö tavoitteisiin, menikö alle vai yli mitä oltiin laskettu, mutta kyllä se niin kuin ensimmäiseksi niin sillä lailla onnistunut keissi oli ja siinä oppi tietysti paljon siitä, että se on toisenlaista ostaa se kokonainen talo kuin sitten asuntoja jostakin, osa asuntoja jostakin kohteista, että se oli semmoinen oppimiskokemus samalla. Kaiken kaikkiaan tosi tärkeä oppi se, että etukäteen tekee ne laskelmat ja asettaa sen kattohinnan ja vaikka kuinka olisi fiiliksissä, niin sitten kun se kattohinta ylittyy, niin sitten lopettaa sen huutamisen tai tarjoamisen. Sen takia niitä laskelmia tehdään ja kattohintoja asetetaan. Että. No se on just näin. Ehkä se huutokauppamalli on vielä vähän semmoinen, että se ehkä siinäkin, jos ne tunteet päästään valloilleen, niin jos ei ole kunnolla niitä määritelty, niin siinä on tietysti siinä kun huutoja tulee, niin on riski, että huutaisi enemmän, mitä on ajatellut, että toi oli kyllä taas lainut, mikä ollaan huutokaupan kautta ostettu, tämä ensimmäinen, että sitten kun on se perinteinen tarjouskilpailu, että tarjoukset pistetään laskelmien mukaan, niin siinä ei ehkä semmoista niin kuin riskiä sitten ole, mutta tuossa huutokauppamallissa se on, mutta just näin, että hyvä pysyä niissä ennalta asetetuissa raameissa. Minkälaisia kokemuksia teillä oli? Siinä oli kaikenlaisia koronavuosia ja Venäjän hyökkäyksiä, ohjauskorkojen nostoa ennen tuli kovat kustannusnousut, sitten tuli ohjauskorkojen nostot nopeammin, yllättävämmin, korkeammalle kuin mitä kukaan huippuennustaja osasi ennustaa. Minkälaisia sydämen tykytyksiä ne aiheutti teille? No joo, ei mekään toki olla vältytty näiltä asioilta, kuten ei kukaan muukaan tällä alalla. Tietysti jos on, sä teet paljon niitä kiinteillä koroilla, niin päässyt varmasti paljon vähemmällä kuin moni muu, mutta totta kai se oli iso niin kuin vaikutus meidänkin toimintaan, etenkin tämä. No mä en nyt muista sitä korona-aikaa, että se nyt ei ehkä niin kuin, vaikuttanut ainakaan negatiivisesti niin kuin toimintaan. Tietysti vaikeutti ehkä vähän oli näitä rajoituksia sun muita, niin jotakin tekemistä, mutta se nyt ei isossa kuvassa ehkä ollut, ei haitannut niin kuin tekemistä, mutta sitten tietysti tuossa kun tämä Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja siinä oli se oli just niihin aikoihin, kun sovittu yksi isompi portfoliokauppa ja totta kai vietiin se siinä maaliin, mutta silleen, että oli ehkä tase oli kuitenkin niin kuin aika iso siinä kohtaa ja sitten tietysti jos miettii, niin muistan nyt nousiko ne nyt vuodessa 4% ne korot, mutta kuitenkin nopeasti nousi ja käytännössä, jos ei kauppa nyt pysähtynyt, niin hidastui ainakin hyvin oleellisesti siinä ja näin, niin kyllähän se muutti isosti sitä meidänkin hommaa, mutta siinä kuitenkin niin kuin suhteellisen kuivin jaloin ollaan selvitty, että vältytty semmoisilta niin kuin ikäviltä ratkaisulta, mitä tietysti
moni joutunut tekemään, tai se on, että jos joutuu siihen pakkomyyntitilanteeseen, niin se on oikeastaan se pahin, että siitä se riskienhallinta on siinä niin kuin aika oleellinen juttu, että semmoiset tilanteet pitää niin kuin pystyä välttämään tilanteessa kuin tilanteessa, mutta sitten taas tämä oli meillekin niin kuin, on niin kuitenkin suhteellisen lyhyt tämä meidän taival ollut, niin tämmöisiä ei ole aikaisemmin tullut, että ollaan eletty sitä nollakorkoa ja sitä aikaa ja näin, niin osasko siihen nyt kuitenkaan niin kuin ajatella, että näin nopeasti nousee noin paljon, niin ehkä ei osannut, että tämä oli taas hyvä oppia niin kuin siihen, mutta mä en muista, mikä se sun kysymys oli, mutta on haastanut kyllä meitä tämäkin aika, mutta nyt on päästy kivasti yli ja jalka vahvasti taas kaasulla, että siinä oli onneksi näitä hyviä vuosia siinä alla ja ei niin kuin ihan liian isoa riskiä lähdetty siinä niin sanotusti viimeisillä hetkillä tekemään. Nyt on paljon esimerkkejä yhtiöstä, jolla meni niin kuin tosi hyvin ennen tätä ja ehkä paino liikaa sitä kaasua, niin ne on nyt sitten ollut ehkä vaikeuksissa tässä, että on ikäviä esimerkkejä alalta kyllä tullut. Pohjanmaan murre paistaa läpi, niin oliko teillä sellaisia tietoisia strategisia valintoja? Ilmeisesti te olette aika hyvin välttänyt näiltä Helsingin seudun ylitarjonnan aiheuttamilta haasteilta ja ongelmilta siihen kaiken muun kustannusten nousun ja ohjauskorkojen nousun, Euriborin nousun ja korkojen nousun aiheuttamilta haasteilta, erityisesti siellä. Joo, tosiaan ei ihan kauheasti olla kuitenkaan niin kuin siellä Helsingin tai sillä seudulla aivan kauheasti toimittu. Ehkä siinä on se, että omasta mielestä se hintataso on niin kuin aina ollut vähän semmoinen, tai tuotot ehkä pikkasen kiusallisen matalia siksi, että niitä haluaisi välttämättä ostaa. Toki onhan ne hinnat siellä, kun katsoo pidempään aikaa, niin noussut ja kysyntä siellä varmasti niin kuin säilyy, mutta nyt viime aikoina on ollut ihan kiva tietysti, että ei ole niin paljon ollut näitä matalamman tuoton omistuksia. Toki meillä niitä uudiskohdeomistuksia taseessa jonkun verran on ja onhan se sinne vaikuttanut, ei ole Helsingistä, mutta sieltä PK-seudulta jotain on salkussa, että kyllä se niissä huomattavasti niin kuin näkyy, mutta sitten taas se päätoiminta meillä on siinä osta myyntitoiminnassa käytetyissä kohteissa, missä on sitten ollut korkeammat tuotot. Se ei sinne heijastu niin isosti, että siellä se kassavirta on parempi. Toki tuossa nyt sitten en itsekään olettanut, että ne korot nousisi noin ylös ja ehkä siinä oli vähän toiveena, että tilanteet menisi vähän nopeammin. Nyt se on niin kuin aika hitaita nämä liikkeet ollut ja ehkä sitten ajateltiin, että alussa kun korot nousi kahteen, että nyt vähän, että ei nyt myydä, että odotellaan vähän, että jos tilanne tästä vähän kohenisi, mutta tavallaan se vaan meni niin sanotusti pahempaan suuntaan koko ajan tässä jatko korot nousemista, niin no ennustaminen on vaikeaa, mutta en olisi itse uskonut, että noin ylös nousee, niin, mutta ollaan kyllä niin kuin todettu, että sitten kun on huomattu, että hyviä ostokohteita on myös tullut esiin tai tullut mahdollisuuksia, hyviä ostomahdollisuuksia ja kilpailu ostajia on paljon vähemmän mitä aikaisemmin, niin sitä on sitten sitä tasetta lähdetty sieltä laittamaan liikkeelle, että vaikka nyt jonkun myy nollakatteella tai tappiolla, mutta jos sä saat sen niin kuin sijoitettua parempaan keissiin, missä on niin kuin tulosto tehtävissä, niin silloin se niin kuin kannattaa, että ei ehkä kannata lukkiutua siihen, mitä on jostakin maksanut, että se on ehkä vähän yksipuolista ajattelua. Joo, ja tässä jos jotain myy, niin siitä helposti jää vaan kuulijalle mieleen se, että jos se myydään nollakatteella, niin sitten siitä ei jää yhtään euroa käteen, mutta kun se salkku on vähän isompi ja siellä on kuitenkin systemaattisesti suunnitelmien mukaan lainoja lyhennetty, niin se yhden asunnon myyminen tappiolla tai nollakatteella, niin siitä tulee kuitenkin kassavirta, iso kassavirta suoritus, että sillä voi vapauttaa sitä kassavirtaa ja tehdä heti parempia sijoituksia. No se on just näin, että jos sitä, se on vähän jos niin kuin
ankkuroituu siihen ostohintaan ja että tappiolla ei voi myydä tai tästä ei nyt jää sitä katetta, mitä oli ajateltu, niin sitten siinä jää vähän niin kuin jumiin ja sitten ei voi tehdä mitään ja se meidän liiketoiminta kuitenkin perustuu siihen ostamiseen ja myymiseen ja siellä ne meidän vahvuudet on, niin sitä sitten kannattaa pistää sitä tasetta liikkeelle ja ostaa niitä uusia kohteita. Että ehkä siinä vähän hetken aikaa odoteltiin, kun sen on kyllä huomannut noista sijoittajien, niin kuin asuntosijoittajien käyttäytymistä, vaikka niin kuin isossa kuvassa asuntomarkkinamuutokset on aika hitaita, mutta ehkä ne sijoittajien mielialat, niin ne kyllä voi muuttua aika nopeasti, että jos nyt oli vähän yli vuosi sitten siellä Jenkeissä tätä pienempien pankkien osalta tätä, mitä kriisiä siellä nyt olikaan, ja korot tuli nopeasti vähän siitä alaspäin, ja se niin kuin huomasi viikkotasolla, että alkoi kyselyitä meillekin vähän tulla enemmän, ja sijoittajien niin kuin innokkuus kasvoi, että ihan tämmöiset viikkotasoilla se voi olla se kysynnän muutos, niin, tai sijoittajien mieliala muuttua yllättävän nopeastikin ihan noiden korkoliikkeiden ja uutisointien ja näiden mukaan, että se on ollut aika tasapainoilua sitten, kun noita myyntejä tekee, kun sitten taas on ollut toistoja aika vähän, kun myyntejä on tehty vähemmän ja aika kysymysmerkki, että mikä se kysynnän taso on, niin se on ollut aika paljon haastavampaa suunnitella niitä myyntejä ja tämmöistä, että jos silloin hyvänä aikana, niin kauppa kävi huomattavasti paremmin ja helpommin ja vähemmällä työllä, mitä nyt viime vuosina käynyt, niin se on vaatinut paljon enemmän semmoista suunnittelua ja pohtimista, että miten sitä kannattaa toimia ja koska ja mitä myydään ja milloin myydään ja peilata siihen, että mitä on ostettavaa ja näin, että aikamoista tasapainoilua se on ollut kyllä. Oletteko te huomannut käytännössä rahoituksen osalta, onko siinä tapahtunut jotain muutoksia? Onko täällä erilaisia luovia rahoituskeinoja kauppojen rahoittamiseen vai meneekö se edelleen samaan vanhaan perinteiseen malliin? No ehkä itse ollaan aika lailla sillä perinteisellä mallilla pankkirahoituksien kautta niin kuin omissa ostoissa toimittu ja siihen nyt ei ehkä olla mitään, sitä ollaan kuitenkin saatu kohteisiin. Toki pankeilla vaihtelee tilanteet aika paljon, nytkin tuntuu, että sielläkin varmasti on niin kuin kiinteistöala ei ole nyt siinä kovimmassa huudossa pankeissa, että siellä on sisäisiä linjauksia ja limiitit saattaa olla täynnä ja sisäiset säännöt muuttunut, niin voi olla, että yhtäkkiä ei niin kuin kiinteistöihin saakkaan lainaa joka pankista. Että ne muuttuu kyllä niin kuin tosi nopeasti ja ehkä nyt taas niin kuin omasta näkökulmasta olisi niin kuin hyvä aika niin kuin sinänsä tehdä niitä ostoja, niin se on vähän taas niin kuin hullunkurista tavallaan, että pankit nyt niin kuin vähän on varovaisempia kuin silloin taas, kun meni oikein lujaan, niin tuntui, että sitä sai niin kuin helposti ja kaikki ja vähän kaikenlaisiin hankkeisiin, niin sinänsä se ehkä voimistaa näitä syklejä tässä, että meilläkin asiat on hyvin mennyt pankkien kanssa aina ja näin, mutta sitten jos tulee, että nyt ei rahoitukset onnistu, niin joutuu niitä vaihtoehtoja käymään aika paljon niin kuin läpi, että ei voi koskaan olla nyt varma, että saako sitä sitten ihan meistä riippumattomista syistä, niin siinäkin sekin on mennyt kyllä semmoiseksi, että tilanteet muuttuu nopeasti ja varmasti voi muuttua toiseenkin suuntaan tästä, jos mennään eteenpäin, niin on tasapainoilua silläkin puolella. Pankki-ihmiset on monta kertaa sillä tavalla korrekteja, että ne ei tämmöisissä markkinatilanteissa, niin ne ei kerro syytä, minkä takia tuli yhtäkkiä kielteinen päätös, vaikka aikaisemmin on vuosikausia saattanut mennä positiivisesti se yhteistyö, mutta välillä voi olla kysymys ihan vaan siitä, että jossain Helsingin seudulla pääkonttorissa katsotaan, että nyt Helsingin seudulla on niin paljon tätä taloyhtiölaina riskiä otettu taseeseen, että nyt pitää saada sitä alaspäin ja sitten menee siitä direktiivi läpi koko Suomen, että homma seis. Joo, näin se voi olla kyllä, että se on meillä onneksi ihan hyvä silleen, että hyvä keskusteluyhteys näihin rahoittajiin ja siellä yleensä puolin toisilla ollaan niin kuin aika avoimia, tiedetään, päivitellään tilanteita, missä mennään ja sanotaan, miksi nyt näin ja
miksi taas, tai niin kuin, että saadaan perusteluja kyllä päätöksiin. Ja pääasiassa oikein hyvin mennyt ja saatu aina ne onnistumaan, mutta sen kyllä huomaa, että kyllä ne pankkien välillä tilanteet muuttuu, ja vaikka hyvin mennytkin, että semmoista se vaan on, kuuluu tähän lajiin. Jos peilataan tätä 10 vuoden matkaa, onneksi olkoon muuten, siitä unohdin alussa onnitella. Kiitos. Ja ootko pysähtynyt miettimään koskaan siellä karhunkierroksilla ja luonnossa, että kuinka paljon on asiat muuttunut siitä, tai mitkä oli sun odotukset silloin, kun te lähditte, ja mitkä sitten on käytännössä osoittautunut erilaiseksi, että mitkä on ollut semmoisia isoja, merkittäviä asioita, että te olette siinä edelleen kaikki mukana ja intoa täynnä? Joo, se oli kyllä aika iso kysymys sinänsä, että sitä voi niin kuin varmasti monelta kantilta pohtia, ja on sitä välillä varmasti tullutkin pysähdyttyä miettimään, mutta kyllä se toisaalta välillä ei ehkä ole tarpeeksi tullusta mietittyä, että on siinä tekemisessä sillai kiinni ollut, mutta kyllähän se on ollut silloin joskus niin kuin unelma, että pääsee tekemään näitä diilejä ja isompia diilejä ja tehdä tätä niin kuin täyspäiväisesti, ja semmoinen haave ollut mielessä, ja nyt kun sitä miettii, niin sitähän me nyt sitten niin kuin tehdään. Ei se niin kuin päivästä toiseen semmoista gloriaa nyt kuitenkaan ole se tekeminen, että kyllä sinne niin kuin kaikenlaista mahtuu, mutta kiitollinen tietysti täytyy olla, että tässä tätä saa tehdä, ja tässä onhan se mukava tuosta kotikonttorille kävellä noi portaat alas tuohon työhuoneeseen ja olla vaikka kollarit jalassa tai sortsit jalassa, jos siltä tuntuu, ja lähtee ulos kävelylle silloin, kun huvittaa, ja itse saa niin kuin päättää, mitä tekee, vaikka kyllä ne työajat noudattaa kuitenkin aika paljon sitä tiettyä rutiinia, että aamulla aloitetaan ja siinä joskus 4 maissa lopetellaan, mutta siinä ei kuitenkaan ole kukaan sanomassa, että sun pitää tehdä näin, että saa, niin se on just se oma vapaus siinä, että kyllähän se on niin kuin, se on se juttu ainakin itselleen, ja varmaan kuitenkin vastaa vähän sitä mielikuvaa, mikä se silloin on ollutkin, että toki ei mikään homma ole sitä ruusulla tanssimista, että paljon siinä on haasteita ja näin, ja ne asiaan kuuluu, mutta eihän semmoista hommaa olekaan, että kaikki olisi koko ajan vaan kivaa ja mahtavaa, että joka asiaan kuuluu ne eri puolet, mutta nytpä jo unohdin, mitä sä kysyikään. Mutta sellaisia isoja merkityksellisiä asioita, mitkä on sulle tässä 10 vuoden aikana valjennut, että ne on sellaisia tosi tärkeitä tänä päivänä. Joo, ja no, tietysti jos tuota puolta miettii, niin onhan se niin kuin hieno myös se, että on saanut palkata tähän niin kuin ulkopuolisia työntekijöitä ja heille tarjota sen työpaikan, ja toivon, että he on iloisia ja viihtyy ja nauttii tästä hommasta yhtä lailla kuin mekin, niin se on tietysti semmoinen merkityksellinen juttu, ja paljon saanut tavata niin kuin erilaisia ihmisiä ja tullut niin kuin monesta ihan ystäväksikin voi tänä päivänä kutsua, niin se on kyllä tämän asian se hieno juttu myös, että semmoisia on tässä matkan aikana tullut paljon mukaan, että olisikohan nämä semmoisia niin kuin isoja asioita tässä hommassa, että se on nyt kuin tietysti johon siinä yrittäjyydessä se, totta kai ei sitä voi kieltää, etteikö siellä se taloudellinen niin kuin kannustin olisi ollut aluksi, ja mikä siinä nyt on ollut se syy, että tässä nyt kuitenkin ei ole tavallaan semmoista limiittiä tai niin kuin kattoa, mihinkään on mahdollista päästä, vaan se on niin kuin itsestä sitten kiinni, mutta se nyt on kuitenkin tavallaan niin kuin se taloudellinen, sekin liittyy semmoiseen niin kuin vapauteen, että saavuttaa semmoisen taloudellisen vapauden, että pystyy asioita niin kuin tehdä, eikä se olisi se niin kuin rajoittava tekijä, että sen jälkeen kun semmoinen taso on saavutettu, niin oikeastaan niillä lisäeuroilla ei ole niin kuin kauhean isoa merkitystä, että se on nyt ehkä enemmän
en mä nyt sanoisi tätä niin kuin peliksi, mutta tietynlaiseksi semmoiseksi, että haluaa niin kuin tässä olla hyvä ja menestyä, ja kyllähän se niin kuin tuloslaskelma sen niin kuin viime kädessä sieltä sä näet sen totuuden, että kuinka sä oot niin kuin onnistunut, että se on silleen aika selkeä, että sitten ei voi katsoa kuin peiliin, että se kertoo kuitenkin sen, että kuinka ollaan onnistuttu. Hampaa tirvessä eurojen perässä, niin välillä joutuu rypistämään, mutta loputtomasti sillä tavalla, niin ei se homma toimi sillä tavalla ainakaan, että elämä olisi onnellista ja merkityksellistä, mutta sitten toista päin, niin jos on sellaisen tekemisen parissa, missä elämä tuntuu onnelliselta ja merkitykselliseltä ja sitten sen tekemisen mittarina on se euro, niin ne tulee vähän niin kuin sieltä sitten alkaa itsestään kertyä, että ei niitä sitten enää mieti sillä tavalla, että paljonko pitäisi saavuttaa. No näin se just on, että kyllä se aika harva onnistuu silleen, että on vaan ne eurot mielessä, että kyllä se sitten alkaa maistua puulta aika äkkiä ja tuskinpa siinä sitten onnistuukaan, jos se on niin kuin se juttu, että ainoastaan sitä tuosta tietenkin unohtui mainita, että on se kun asiakas on tyytyväinen ja antaa sen kiitoksen siitä ja saadaan heitä palvella ja ovat tyytyväisiä, niin se on se iso tunnustus myös, mitä on kiva edelleen tässä saada, että se on yksi asia tuosta merkityksellisyydestä vielä. Jos mietit sitä aikaa 10 vuotta sitten ja nyt kokeneena sillä kokemuksella, niin mitäs vinkkejä antaisit sellaisille, jotka vielä miettii sitä asiaa suurin piirtein samassa vaiheessa, on palkkatöissä ja pohtii, että perustanko yrityksen ja miten perustan ja mitä hyötyjä ja haittoja ja uhkia ja mahdollisuuksia, niin mitä sun kokemuksella antaisit nuoremmille vinkkejä? Joo, no toki, mistä mä nyt lähtisin? No ehkä siellä nyt täytyy kuitenkin olla se joku semmoinen niin kuin tähtäin tai maali, mitä kohti on niin kuin menossa, ja semmoinen halu ja usko siihen omaan tekemiseen, niin sitä kautta voi saada aika paljon aikaa. Ja ehkä nyt tuosta sitten, jos miettii ihan tuota yrityksen perustamista, ja jos siinä on niin kuin vaikka ystäviä tai tämmöisiä, niin ehkä suosittelen myös sitä, että sitä mietitään niin kuin etukäteen jo aika pitkälle, koska se on kuitenkin sitten, siinä voi tulla niitä erimielisyyksiä semmoisia, että olisi ne visiot ja tavoitteet ja ajatukset aika lailla niin kuin yhtenäisiä ennen kuin sitä yritystä laittaa pystyyn. Että ehkä sitä nyt ei kannata ihan niin kuin huvin vuoksi laittaa, mutta ehkä jos nyt niin kuin isosti haluaa tehdä, niin näkisin, että se kannattaa laittaa. Ja on siinä nyt näitä niin kuin verotuksellisia hyötyjä, mutta ehkä nyt sitten on se hyvä olla niin kuin jonkun kokoista se touhu, ennen kuin ehkä ne osakeyhtiöhyödyt siitä tulee. Ja se on nyt kuitenkin ne eurot siellä yrityksessä, niin ne on niin kuin siellä sisällä eikä tavallaan niin, kuin niin vapaasti käytettävissä, jos aloittelee sitä omiin nimiin sitä touhua. Että ehkä nyt kuitenkin jos asuntosijoittamista niin kuin haluaa siihen lähteä niin kuin aluksi tutustumaan ja kokeilemaan, niin ehkä ne ekat stepit niin ottaisi ihan omissa nimissä. Ja sitten jos on vaikka hyvä porukka ja isot visiot ja suunnitelmat, niin sitten lähtisi sitä yhtiötä ehkä miettimään. Toki tapauksia on varmasti monia ja näkökulmia monia, mutta jos nyt jotain pitäisi tuohon antaa, ja sitten en ehkä liikaa murehtisi sitä, että mulla ei ole nyt sitä osaamista nyt valmiina, että ei sitä kyllä meilläkään ihan kauheasti ollut, että se tulee siinä tekemällä aika paljon oppii, että se on se usko omaan tekemiseen ja halu oppia ja se into, niin se on ehkä se juttu kuitenkin, mikä siinä on hyvä olla mukana. Se on tärkeämpi kuin se, että mitä sä just sillä hetkellä osaat. Kun mainitsit ne asiakkaat, niin ootko huomannut, että tämän 10 vuoden aikana niin asiakkaiden osaaminen olisi koko aika kehittynyt? Onko siltä ollut apua, että tätä tietoa on saatavilla yhä enemmän? Kyllä mä uskon, että siitä varmasti on. Niin kuin sun kautta sitä paljon osaamista tulee, ne, jotka aktiivisesti seuraa, kuuntelee ja lukee sun juttuja. Ja kyllähän näitä tänä päivänä alkaa aika paljon kaikenlaisia valmennuksia ja olla ja hyvä niin, että sitä tuodaan. Niin kuin, sijoittaminen, vaurastuminen, sehän on niin kuin hyvä,
hyvä juttu, että se yleistyy ja sitä opetetaan ja opetellaan sitä tekemistä, mutta tietysti meilläkin on aika paljon niitä asiakkaita ja ne kohteittain niin vaihtuu ja ei olla itse tavallaan siinä niin kuin valmennusrajapinnassa tai siinä, että osaisin niin kuin täysin arvioida kunkin osaamista ja sen kehittymistä, että, mutta uskoisin, että se on kyllä niin kuin kaikkien näiden saatavilla olevien tietojen pohjalta, niin kyllä se varmasti on kehittynyt myös se asiakkaiden osaaminen ja se puoli. Korona-aikana tuntui, että asuntoja ostettiin semmoisella paniikilla, että moni pelkäsi, että ne ostettavat asunnot loppuu. Mitäs nyt, kun te näitä kerrostaloja, kokonaisia kerrostaloja yritätte ostaa, niin onko teillä sellaista tunnetta, että ne on nyt lähes kokonaan kaikki myyty ja ostettu pois, että kohta se loppuu? No joo, ehkä siinä oli vähän semmoinen huuma päällä siinä jossain vaiheessa, että tietysti kun se oli semmoinen nouseva juttu ja innostusta oli paljon ja moni asuntoja osti ja monesti ne sitten varattiin kohteista heti ja ne tuntui, että ehtiikö niitä ostaa, niin ehkä se siinä sitten muodostui semmoinen ja käsitys ja mielikuva, mutta ei ne ainakin kun nyt katsoo, niin ei ne nyt loppunut käsiin kuitenkaan ne asunnot ja edelleen niitä siellä on ja ehkä tehty vähän liikaakin sitten että siinä oli tietynlainen ylilyönti sitten ja osa on voinut sitten, jotka on etenkin lähtenyt siinä loppuvaiheessa ehkä vähän innostuksella mukaan, niin niille on voinut sitten en tiedä, onko innostus sitten loppunut vai mitä, mutta hetkellisesti voi olla ainakin niin kuin vähän niin kuin, että eivät ole nyt ainakaan uutta ostamassa ja korot ja muut siinä muuttunut, mutta tietysti tällä hetkellä ostajia on varmasti vähemmän mitä silloin ja ei ole samanlaista niin kuin semmoista huumaa tai hypeä asuntosijoittamisen ympärillä mitä silloin, mutta kyllä hyvät kohteet tekee edelleen kauppansa, kun on oikein hinnoiteltu ja ne menee kyllä nopeasti kaupaksi sitten, että ei se ole kadonnut mihinkään ja mitä sä kysyit, että loppuuko ne asunnot kesken? Joo, silloin kun oli tosi kovin vauhti menossa, niin silloin minkäänlaiset rakennusalan etujärjestöt ei millään tavalla varoittanut, että nyt on asuntopula ihan kohta nurkan takana. Mutta nyt tuntuu, että nyt se on vähän niin kuin jokaisen vakioagendassa muistuttaa siitä, että asuntopula alkaa kesän jälkeen. Se oli viime syksyn mantra, että 2024 loppupuolella alkaa asuntopula ja nyt se on sitten, seuraavaksi oli 2025 vuoden alkupuolella alkaa asuntopula ja nyt se on enää, että asuntopula tulee. Joo. Ja tuntuu, että ylitarjontaa ei ole koskaan ollut enemmän kuin tällä hetkellä, että juuri nyt ei tarvitsisi niin hirveän paljon keskittyä siihen asuntopulasta puhumiseen, vaan enemmänkin niihin tämän päivän akuuttiin omiin ongelmiin, eikä aina vaan pyytää apua sieltä jostain veronmaksajien kukkarosta, joka on tyhjä. Että tällaista tämä syklisyys välillä on. Joo, se on just näin. Ja noin sykleissähän ne menee, mutta kyllähän ne markkinat sitten ne korjaa tai oikaisee, jos niitä annetaan niin tehdä, niin itse itsensä. Ja tuossahan se nyt näkyy sitten, että jos liikaa tehty, niin sitten tehdään vähemmän. Ja aika isoja heilahtelut ollut niin kuin sillä puolella. Juuri näin, että mitä enemmän tehdään liikaa yhdessä vaiheessa, niin sitä syvemmällä käydään siinä kuopassa sitten, kun se syklin vaihe osuu käsille. Ja onhan tämä tosiaan aikaisemmin jo sanoit, että korkojen nousuvauhti ja se, kuinka paljon ne nousee, niin myllätti kyllä varmaan jokaisen ja siihen vielä muutama muu koronatoimet ja niiden aiheuttamat tilaustoimitusketjujen shokit ja Venäjän hyökkäykset ja energiahintojen nousut, niin kyllä siinä oli monta sellaista, jotka samaan syssyyn osui, että on se aika fakiri, joka sen koko seitin siitä purkaa ja analysoi ja kertoo, että mitkä oli ne juuri ne oikeat syyt ja mitkä oli juuri ne oikeat seuraukset ja miten se koko homma purkautuu. Joo, se on just näin, että on tässä niin paljon viime vuosina tapahtunut, että
Jos joku sen olisi ennustanut 5 vuotta sitten, niin aikamoinen näkijä on saanut olla kyllä sitten, että ja sitä on, se on hankalaa kaikkia vaikutuksia arvioida, miten ne vaikuttaa mihinkäkin, ja jos joku muuttuu jossain, niin mikä sen vaikutus on tuonne ja mikä taas toisaalle, niin se ei ole kyllä helppoa, mutta on sitä aina kiva koittaa niin kuin miettiä niitä vaihtoehtoja, mitä voisi käydä, ja todennäköisyyksiä erilaisille kehityskuluille, niin kuin säkin ymmärtääkseni paljon niitä niin kuin pohdiskelet. Kyllä, ja ajoittaminen on tosi vaikeaa. Ja mitä tarkemmin yrittää ajoittaa, niin sitä mahdottomammaksi se muuttuu. Et silloin kun sitä suomalaista asuntomarkkinaa Helsingin seudulla katseli, niin aika helppo oli ymmärtää se, että tässä ei nyt ole asiat ihan kohdallaan, kun lähdetään kilpaa tekemään kauppoja 3:lla alkavilla vuokratuottoprosenttitasoilla. Että siinä ei ole minkäänlaista turvamarginaalia minkäänlaiselle negatiiviselle yllätykselle. Mutta sitä ei pystynyt arvioimaan. Sen arvioiminen on vaikeaa, että kuinka pitkään se voi vielä niin kuin jatkua kuukausia, vuosia eteenpäin. Joo, se on totta. Se on totta kyllä. Että, no kyllä ne vähän kun se alkaa tuotot niin kuin 3:lla, vaikka niin kuin paljon sanotaan, että korkeampi tuotto kertoo niin kuin riskistä ja sitten vähän päinvastoin, että matalammassa ei olisi niin paljon sitä riskiä, mutta ehkä tässä niin tuolta näkökulmalta en ole ehkä ihan samaa mieltä sitten, että jos tuotto alkaa 3:lla tai lähempänä 3:sta kuin 4:sta, niin kyllä siinä vähän ainakin itseään niin kuin hirvittää semmoisissa kohteissa, etenkin kun siellä on se velkavipu mukaan ja se oletukset on tehty niin, että korot on nollissa tästä ikuisuuteen, niin kyllä siinä mennään vähän liian kovilla riskitasoilla silloin. Ihan samaa mieltä, ja sen takia en ollut niillä markkinoilla mukana. Joo, sä oot varmaan toi sun taktiikka on toiminut aika hyvin tässä viimeisinä vuosina, ja sitten sulla on isot suojausasteet lainoissa, niin varmaan päässyt aika kuiviin jaloin tästä yli, vai kuinka? No sillä tavalla, että ei ole tarvinnut sitä pohtia, että jalat on varmaan kastunut, mutta sitä ei ole tarvinnut pohtia, että pysyykö pää pinnalla. Mm. Kyllä mullakin taseessa on niitä valikoituja, hyvin harvinaisesti vaikeasti löydettyjä moodisasuntoja, joissa ei ole pitkiä lyhennysvapaita, että pääsi sen verosuunnitteluhyödyn ottamaan sieltä heti käyttöön, niin mullakin niitä on ja niissä on kaikissa ne muuttuvakorkoiset taloyhtiölainat. Mutta sitten kun niitä on vielä alennuksella nostanut jostain asuntosalkurakentaja.fi-kohteista, niin kyllä niissä sitten se ongelmatiikka on kuitenkin pysynyt suhteellisen hyvin hallussa siihen koko salkkuun verrattuna, jossa valtaosa on sitten ollut sekä korkosuojattua että kassavirta positiivista, niin semmoisella sopivalla määrällä on päässyt seuraamaan konkreettisesti, mitä se tarkoittaa, kun ne rahoitusvastikkeet nousee. Niin se on sopivalla määrällä, että on ollut mukava seurata, mutta ei ole paniikkia tullut. Joo, kyllä se on monet varmasti yllättänyt kyllä tuo asia, ja se on vähän ihmismielikin semmoinen, että se yleensä vähän tottuu tiettyisiin olosuhteisiin ja tuohon nollakorkoihin varmasti vähän tottuu, ja kuinka monista oikeasti nyt vakavasti sitten ajatteli, että jos ne nousee 4 pinnaan, niin tuskin nyt kauhean moni, mutta niin siinä nyt kävi sitten, ja oli se itsellekin tietysti uutta, kun niin vähän aikaa ollut näissä mukana ja tämmöinen inflaatiosokki ja korkojen nousu siihen päälle, niin paljon itsekin tässä oppinut ja samalla tullut vähän niin kuin enemmän nyt seurattua noita yleisen talouden mittareita ja kehityksiä ja tämmöisiä inflaation kehittymistä ja noita, niin se on myös ihan mielenkiintoinen maailma sekin ja sitten koittaa sitä hahmotella sitä niin kuin sitä, mitä tapahtuu tulevaisuudessa, eikä vaan niin kuin pelkästään mikä tilanne on nyt, koska sitten se on kuitenkin oleellista, että mihinkä suuntaan se on maailma menossa, kuin se, että missä nyt ollaan. Että. Mä käytän paljon aikaa makrotalouden ja makroanalyysiä tekevien seuraamiseen, ja mä en tee ollenkaan sijoituksia niiden analyysien ja suositusten pohjalta, eli mä en millään tavalla treidaa tai aseta mitään vetoja sen suhteen, että miten tulee erilaiset
korkotasot kehittymään seuraavien viikkojen ja kuukausien aikana. Se, mitä mä haen sieltä, on, että mä koko aika pohdin sitä, mikä kaikki voisi mennä pieleen ja mitä mä voisin niitä vastaan suojautua. Et mun ei tarvitse tietää, mitkä niistä asioista oikeasti sitten lopulta toteutuu, mitä mä en voi tietää. Ja mun ei tarvitse osata ennustaa lähellekään suuruusluokkaa tulevaisuutta oikein. Kunhan mä vaan mietin sitä, että jos tämmöinen kehityskulku tapahtuu, niin siitä mun asuntosijoitustoiminnalle, vuokraustoiminnalle, niin voi olla merkittävää haittaa, että miten mä voin sitä vastaan suojautua. Joo, ja tuossa sun toiminnassa, niin se on varmasti, kun noin miettii, pohtii ja suojautuu, niin se laiva tuskin keikahtaa ihan helposti sulla, että noin hyvin niin kuin varautuu kaikenlaiseen, niin. Ja se on kuitenkin pääasia, että tietysti silloin, kun on nousumarkkina ja kaikilla menee lujaa, niin mutta se huomaa vasta sitten siinä alamäessä, että kenellä ne oli ne hommat sitten mietittynä ja varauduttu siihen niin kuin erilaisiin tilanteisiin. Että se on kuitenkin pääasia, että se laiva pysyy pinnalla ja menee niin kuin oli aallokko sitten millainen tahansa, niin se ei kupsahda kumoa. Joo, Suvi Svaap jossain postauksessa pisti, että jos nopeata rikastumista tavoittelet, niin kierrä asuntosijoitusasiat kaukaa. Joo. Että kyllä sille 25 vuoden kvartaalille niin ei se vaarallisuuden kasvu toteutu millään muulla tavalla kuin että sillä antaa sen mahdollisuuden, että ei joudu pohjilla pakosta mitään myymään. Ja sitten jos on pelimerkkejä ja intoa ja hyvä kohde osuu kohdalle, niin ne parhaat kaupat tehdään siellä jossain plus miinus sen pohjan ympärillä, kun muilla on vielä semmoinen meininki, että tästä vielä asiat synkkenee ja hinnat vielä laskee ja kaikki menee vielä paljon huonompaan suuntaan. Niin. Joo, se on just näin, niin kuin sanoit, että se ajoittaminen on vaikeaa, niin niinhän se on. Voihan sitä nyt koittaa tietysti arvailla, mutta sen näkee vasta jälkeenpäin. Ja sitten jos sitä aina sitä, niin kuin, että mä odotan vielä sitä unelmadiiliä, niin siinä käy sitten niin, että ei tule koskaan ostaneeksi sitten mitään, kun aina näkee jonkun mahdollisuuden, että vielä menee joku. Vielä ne hinnat laskee ja näin, ja se kuitenkin se aika on se sijoittajan ystävä, niin se pitää vaan niin kuin antaa sitä aikaa, että jos aina vaan odotat ja odotat, niin et sä ikinä uskalla tehdä sitten mitään, että sen on kanssa todennut, että aika harvassa niitä semmoisia ihan unelmadiilejä, missä on kaikki kohdallaan, niin ylipäätään onkaan, että jokaisessa sijoituksessa on aina joku kysymysmerkki, että mitenhän tämä ja miten näin, että mieluummin ottaa semmoisia, tekee niitä hyviä OK-diilejä, kun sitten kyttää sitä yhtä täydellistä, mitä ei koskaan välttämättä tule. Joo, jos ei mitään riskejä ota ja pelkästään pankkitilille säästää rahaa, niin se on ihan satavarmaa, että näissä fiat-järjestelmissä tulee häviämään peli. Niin, kyllä, että kyllä sille riskillekin täytyy itsensä niin kuin altistaa, että sieltä niitä tuottoja voi saada. Että jos ilman riskejä menee, niin ei silloinkaan niin kuin, ei silloin edes niin ole mahdollista onnistua. Juuri näin. Sinustako flippaa ja alekoodi flippaa. Asuntosijoittamisen lumipalloefekti, alekoodi, tavoite, asuntosijoituskirja.fi. Te on 10 vuotta takana, te olette sillä hirveästi, että revittele henkseleitä, mutta onko jotain asioita, mitä voit meille kertoa, että mitä seuraavan 10 vuoden aikana tai vaikka seuraavan 1 ja 2 vuoden aikana, niin mitä voidaan asuntosalkun rakentajilta odottaa? Joo, me ei ehkä niin kuin itsekään ole välttämättä semmoinen tyyppi, joka nauttii olla siellä valokeilassa ja äänessä, mutta tämä oli nyt poikkeus tämä podcastikin. Kiitos. Oletko tainnut muutama otteeseen mua pyytääkin ja olen kohteliasti kieltäytynyt, mutta nyt oli ihan tämmöinen aihe, että oli kiva tulla ja jos joku kuulija tästä jotain innostusta saa, niin se on oikein hieno juttu. Ja joo, jos nyt miettii eteenpäin, niin no nyt se 10 vuotta on tosiaan mennyt ja ehkä nyt vähän päässä niin kuin ajatellut, että mitä se seuraava 10 vuotta olisi, mutta ihan samanlaista heittoa mulla ei ole nyt tässä heittää, mitä silloin, että ehkä se vielä tuosta kiteytyy johonkin muotoon, mutta jos miettii tuommoista vähän tehty tämmöistä lähivuosien suunnitelmaa ja strategiaa
mihinkä me nyt niin kuin omalla yrityksellä nyt niin kuin keskitytään, niin me keskitytään siihen ydinbisnekseen, missä me ollaan niin kuin hyviä, eli tähän ostamiseen ja myymiseen. Sillä me pystytään tehdä eniten lisäarvoa ja siellä ne on ne meidän vahvuudet ja karsitaan oikeastaan kaikki niin kuin ylimääräinen. Ei lähdetä rönsyilemään mihinkään niin kuin sivulle semmoisiin, missä me ei olla välttämättä niin hyviä tai osata, että se on myös semmoinen vähän monelle vaarallinen hetki, jos menee liian hyvin, koska sitten voi tulla vähän virheellinen käsitys, että on niin kuin kaikessa hyvä, niin se on hyvä tehdä sitä, missä on ne kilpailuedut ja vahvuudet, keskittyä siihen, eli siihen sitä me tehdään lähivuosina, eli käytännössä näitä käytettyjen kohteiden ostamista, myymistä, sitten näitä erilaisia uudiskohdevälitysdiilejä, niin niitä me kans on nyt tässä tehty, että siellä on motivoituneita myyjiä tietysti ollut ja siitä kautta ollaan niin kuin onnistumisia saatu asiakkaille tarjottu asuntoja ja se on helpottanut varmasti näiden rakennusliikkeidenkin sitten tilannetta, niin se on se toinen osa-alue ja tietysti tiukka fokus on siinä, että nyt kun tämmöiset vuodet tässä on ollut, niin se riskien hallinta ja se on niin kuin avainasemassa, että pysyy ne tietyt tunnusluvut, omavaraisuusasteet ja likvidit varat tietyillä tasoilla ja tietyissä raameissa, että se laiva tosiaan seilaa, oli aallokko millainen tahansa, niin se on siellä fokuksena meillä, että pysytään aina näissä laadituissa raameissa, vaikka houkuttelevia tilaisuuksia aina voi tulla ja silloin kun vauhti on päällä, niin helposti, jos niitä ei ole kirjattu, niin niistä voi lipsua, että no joo, ehkä nyt voidaan vähän ottaa enemmän riskiä näin, mutta kun ne on kirjattu ylös näin, niin silloin niissä on helpompi pysyä ja se on se ykkösjuttu tosiaan, että kaikki markkinatilanteet niin kuin kestää ja pystyy toimia silloin, kun on se haastavampi tilanne, kuten nyt aika lailla niin kuin nyt tälläkin hetkellä, että silloin ehkä tehdään niitä parhaita diilejä silloin siinä haastavassa tilanteessa, että se on oleellista pysyä niin kuin toimintakykyisenä jokaisella hetkellä, että aina niin kuin pystyy itse ohjata sitä kelkkaa, eikä kukaan muu määrittele, että mitä sun pitää tehdä tai joudut pakolla myymään jotain tai näin, niin tuossa on ehkä semmoiset lähivuosien meidän fokusalueet. Veikkaan, että siinä oli erinomaisia ohjeita useammalle meistä, varsinkin sellaisille kuten minä, että tämä kyky ennustaa sitä tulevaisuutta ja nähdä varmuudella erilaisia korkotasoja ja tulevia asuntopulia ja kaikenlaisia muuttovoittoja, niin kuin se kyky puuttuu, niin nämä oli mullekin tosi hyviä ohjeita, mitä tuossa lopussa vedit. Kiitos tosi paljon, Mikko, kun tulit vihdoinkin mukaan. Kun pyytää, niin kaikista pahin tapaus, mitä voi sattua, on, että saa kieltävän vastauksen. Niin jos ei ihan koko ajan jankuta, niin voi sitten joskus käydä onnikin, että saa myöntävän. Joo, kiitos, kun jaksoit pyytää taas. Ja tämähän nyt oli ihan mukava jutustelutuokio. Toivottavasti joku sai tästä jonkinnäköistä innostusta omaan tekemiseen tai vinkkejä. Minä sain. Eli tavoite täyttyy. Joo, hyvä. Hyvä, kiitos paljon. Kiitoksia. Moi. Moi moi. Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.